Okei, nyt oli vähän huono, sori. Moi, 2 mosaikilaakeria. Pekka! Pitkästä aikaa. Linda, mitä hittoa? Onpa kiva nähdä. Missä välissä sä oot tullut takaisin Tampereelle? Tuossa kuukausi sitten muutin takaisin. Tuli ero, niin päätin palata kotikonnuille. Herran Jumala, sä oot mennyt naimisiin. No ei, kun kihloihin vasta. Oho. No en ois susta kyllä uskonut. Mut hei, mä haluan nähdä kyllä tän sun paremman puoliskon. No, tässähän se itse asiassa tuleekin. Hei, kukas tää on? Se on Linda, mun vanha kaveri lukiajoilta. Ja se tulee muuten istua meidän kanssa iltaan. Noniin. Ai tuun vai? No totta kai tuut. Mitä sä täällä yksinkään istuskelet? Okei. Se on rantabileissä. Hei, kaverit. Tässä on Linda. Linda, tässä on Mikko, Antti, Jasmine. Jasmine on mun... Pekan työkaveri. Moi kaikille. Joo. Me oltiin Lindan kanssa lukiossa oppilaskunnan hallituksessa ja järjestettiin kaikkia hauskoja tapahtumia ja pidettiin vähän hauskaa. Ja... Aivan. No ei nyt sillä tavalla hauskaa. Siis mä en voi ymmärtää, miten siellä voi käydä noin. Vaan sulle voi käydä noin. Siis se on ihan niin kuin sanoitte, että kun tätä lähtee niin pyörittelemään, niin se ilmoituksen, siitä tulee jotenkin paljon niin paremmin maku. Joo, saa sen kokonaiskuvan siitä paletista. Missäs päin Tamperetta sä oikein asut? Tällä hetkellä mä asun Pispalassa kaverin luona. Tuli äkkilähtö Rovaniemeltä. Tässä on niin kirjattu. Totta, ihan kuin Mielestäkö korvatunturia? Tulee se paljon paremmin. Ei Korvatunturi ole Rovaniemellä. Tulee paljon paremmin mausta. Taida olla. Tarjoilija. Pullo viiniä ja... Se on fakta. Iso fakta 6. sieltä. Hei, mä ajattelin hakea jotain syömistä, ottaako joku muu? Joo, mä voisin ottaa jotain suolasta. Sama. Mä tuun kantavuksi. Tuli muuten itse asiassa mieleen, että olit sä koskaan pelannut siitä ykkösellä lävitse? Siitä Sly ykkösestä. Sitä kohtaa, missä tulee niitä rapuja, kun sä olet tuolla siihen sukellusvälissä. Joo. Sit se on vaikea. No joo, koska ne raput tulee koko ajan viemään niitä harjoja. Joo, sit ne tiedät sä solos toisin. Joo. Ne solos sit oli hyvä. Se olikin, ne olikin legendaarisia. Joo, se kaikkea. Niin, kauas sä oot ollut Pekan kanssa? Vähän yli vuoden. Joo. Me tavattiin Pekan firman pikkujouluissa, kun mä olin pitämässä siellä cateringia. Sitten siinä oli semmoista kunnon flirttiä ja silmäpeliä koko illan ajan. Ja kun mä tulin sinne aamulla siivoileen paikkoja, niin mä löysin sen sieltä kahvihuoneesta. Asutteko yhdessä? Joo, asutaan. Ja itse asiassa etsitään isompaa kämppää tällä hetkellä. Ai. Te ootte ihan kunnolla asettumassa aloillenne vai? Joo, onhan se jo aikakin. Etittekö te isoakin kämppää? No, semmoista, mikä sopii meidän perheelle. Joo, se on Oi! Sieltä juhla-ateria. Näyttää sikan hyvältä. Hei, kiitos kun haitte. Joo, totta kai. Sika jees. Olisiko jotain potkua vähän? No, mutta on sentään suolasta. Likainen sika. Siis, En olisi kyllä susta uskonut. Eikö oli just samanlainen? mitä helvettiä se tarkoittaa? Kyllä mä näen, mitä sulla on ton Jasminen kanssa. Tää on ihan normaalia. Vittu normaalia! Miten pettäminen voi olla normaalia? Mikä sua vaivaa? Ei kun Linda, nyt sä oot käsittänyt väärin. Kato, kun anna mä selitän. Te ootte Oonan kanssa perustamassa perhettä. Ja sä vaan lirkuttelet ton Seireenin kanssa sen selän takana. Ja tekin saatanan lampaat vaan katsotte vierestä.
Niin siis, minä ja Pekka ollaan muuttamassa Jasminen kanssa yhteen. Anteeksi. Linda, ei hätää. Mä ei olisi vaan pitänyt kertoa sulle aikaisemmin. Tää on mullekin vielä vähän uutta, niin tästä on vaikea puhua uusille ihmisille. No, tilataanko lisää viiniä? Erinomainen idea. Ehdottomasti. Olisiko lisää punkkua vai valkkari? No, mitä jos vaihdetaan? Otetaan valkkaria. Ihan sama. Kaikki käy. Kaikki käy. Jälkeen kelpaisi joku juustodi. Oiskohan siellä? Niin. Missä ihmeessä se korvatunturi sitten on? Se on itse asiassa tuolla Savukosken kohtassa tuolla Lapissa, Suomen ja Venäjän.